Mitä jätket? Kato taalas maa. Sitten tulee jokin limudiskoa. Tuolla kunnen voimojaamaa. Me ottaa. Onko siellä alkoholi? Onko siellä alkoholi, se kysyy? No totta kai se on, ei kunnolla. Tarkistin vaan, että on tarpeeksi promille. Bileet voi alkaa. Pelle on saapunut paikalle. Styri tavaraa. Näistä on. Vanessa. Cheerleadereiden johtaja. Se onko ilmavilkussa vai silsilmällä? On vai? Näet sä nyt? En oo sikin uskonut. Kande varmaan toimeeksi muuttaa mielensä. Tulisit sä tanssiin? Mä en oikein osaa. Mut sä oot cheerleader. Mut sähän kuulemma tanssit enemmänkin. Voisit sä näyttää? Ehkä mäkin sit uskaltaisin, please. No, sulle baby mitä vaan. Sussa on jotain samaa kuin Justin Timberlakeissa. Osaatko mitään muita muoveja? Toi Talle kans yks suuri. Voit sä tehdä jotain? Sinulla on itseäsi ihan totaalisesti. Kai se mun syy, en mä sitä pakottanut tohon joroon. No mitä nyt? Kaikki nauraa sulle. Iida, älä nyt pilaa Talen showta. Niin just. Taale. Jengihän käy ihan kuumana. Sä oot vaan niin kännis, et sä et tajua mitään. Sä musta sykkäinen siitä, että mulla on säätö jonkun toisen kanssa. Joo, oon. Mä oonkin aina halunnut tollasen kännisen reppanon. Eiköhän me lähdetä tekemään vähempää tuttavuutta tonne Southwardiin. Irti musta. Luuletko, että mä oikeesti lämpenisin? Sä et oo Justin Timberlaken nähnyt, värissä on missään. Eikö sun tanssiliikkeet tehnytkään vaikutusta Vanessaan? Oletko tosiaan päässyt meidän piireihin? Mikä pelle. Lähdetään menee. Sä ootkin ankea tunnettu. Kalle, herää. Osaat sä tekohengitystä? Soita ambulanssi.